Joo. No meillähän on siellä ihan mielettömiä luennoitsijoita ja uusia juttuja siellä tulee olemaan nyt tämmöinen Jani Toivosen pitämä Sound Healing-konsertti ja sitten siellä on tämmöinen muoti fashion show, jonka pitää sitten Mai Niemi ja hän esittelee sitten ihan omaa tämmöistä mallistoonsa tämmöisen niin kuin suomalaisuuden ja kalevalaisuuden niin kuin pohjalta. Joo. Ja sitten siellä tietysti on workshoppeja ja että voi ihan sitten katsoa, että mikä resonoi ja tulla sinne sitten nauttimaan niistä workshopeista, että saa itsekin osallistua sitten vaikka meditaatioon tai sitten muuhun tällaiseen workshopiin. Joo. Mistä löydetään tällainen valonpäivät, jos ihmiset haluaa tutustua siihen tuolla verkossa? Ihan www.valonpäivät.fi löytyy lisätietoa. Okay. Siellä on myös lueteltuna sitten kaikki näyttelijäasettajat ja luennoitsijat. Minkälainen näyttelijäasettajajengi on nyt jo tähän mennessä kasassa? No tällä hetkellä semmoinen yli 30 näyttelijäasettajaa koko ajan tulee lisää joka päivä. Että kyllä mä uskon, että me saadaan sinne tosi hieno kattaus. Ja, siellä on esimerkiksi taiteilijoita löytyy, jotka tekee tämmöisiä niin kuin, henkisiä niin kuin visuaalisia juttuja. Ja sitten löytyy korumyyjiä, on sellaisia, jotka tekee ihan käsityönä, esimerkiksi voimakorujuttuja. Ja sitten sieltä löytyy esimerkiksi selvännäkijöitä. Ne on tosi iso osa meillä yleensä tapahtumissa ja myös tarot-tulkitsijoita ja ennen kaikkea myös energiahoitajia. Et jos haluaa ottaa jonkun näytehoidon, niin sekin onnistuu siellä.